Mä kerkisin pelätä, että tää päivä alkaa katastrofilla. Mä heräsin ja mä huomasin, että mun naama näyttää tältä. Mä oon viimeiset pari päivää ollut sairaan stressaantunut kaikesta ja se näkyy suoraan kyllä mun naamassa. Mulla on tullut ihan järkyttävästi finnei, kun todennäköisesti näyttää, että mä katsoin äsken, että oh my god, mä olin äsken tapaamisessa tälleen. Mutta nyt tää stressi alkaa videoviime helpottaa, kun mä sain mun asiat kuntoon. Mä sain videoviime hommattua itselleni kirjanpitäjän. Ja tai kävin just äsken sopimassa asiasta. Sopimusta nyt kyllä vielä kirjoittanut. Ja mä sain vihdoin viimein nämä yrityshommat semmoiseen kuntoon, että mun ei tarvi hirveästi niinku stressata tässä tilanteessa. Ja stressi on oikeasti ihan kauhea asia. Siis jos sä stressaat, niin se vaikuttaa kaikkeen, mikä sulla on. Sun iho menee paskaksi, varsinkin jos sulla on taipumus, että sulla on huono iho. Huono nukkua, jne. Kaikki mahdollinen. Paska fiilis koko ajan. Ja tällaista. Mutta ja se tosiaankin näkyy, stressi näkyy sussa. Ja sit mulla kävi vielä, että tää päivä alkoi niin hienosti, että mä heräsin, mä huomasin ton. Mä lähdin ajelemaan tänne päin, tänne Leppävaaraan päin ja mä en tiennyt mihin mun piti mennä oikeestaan. Mä katsoin navigaattorilla ja mulla kävi niin, että mun kännykkä päätti sanoa itsensä irti. Kyllä, mun kännykkä päätti sanoa itsensä irti, se päätti mennä kokonaan ihan hiljaiseksi, ei enää mitään niinku reaktioita, että ei mitään. Akku oli täynnä, ei mitään, se vaan sammu. Ei enää lähde käyntiin, nyt se vaan pyörii ikuisesti siinä loopissa. Musta tuntuu, että sieltä, siinä käynnistysloopissa. Musta tuntuu, että sieltä meni akkukaan rikki tai jotain vastaavaa. En tiedä, akut on ihan perseestä. Mutta nyt tää päivä ehkä kääntyy parempaan päin. Mä lähden hakemaan postikortteja, mitkä tulee muuten katsojille. Mä tein semmosen kivan, jos et ole nähnyt mun pääkanavalla, olisi Kaba, mihin pystyy osallistumaan, mistä pystyy voittamaan mun nimmarilla ja kaikilla mahdollisilla mun tekemän postikortin. Mä käyn hakemaan niitä. Semmosen 100 kappaletta, 50 kappaletta jää mulle omaan käyttöön. Mä jakelen niistä tapahtumissa ja 50 kappaletta lähtee nyt menemään. Ja on muuten kalliita postikortteja. Sinne meni 80 100 postikorttia plus postimerkit oli vielä 50. Eli nyt raha meni tällä kertaa suoraan mun tililtä teille. Mut hei niin, ei mulla enempää. Te haluaisitte nähdä näitä vähän pieniä päivityksiä, mitä mä teen mun elämässä. Ja tässä on, tää on nyt virallinen vlogi, niin sanotusti. Ja me nähdään ensi videon parissa, meitsi lähtee hoitaa hommia ja vähän kuvailee lisää videoita, edittää videoita, tekee kaikkea töitä vielä, mulla on vielä pitkä työpäivä edessä. Mutta me nähdään ensi videon parissa, ei mulla muuta kuin moro!